Master J ja Nocturne pusikoissa istuu. Ne tulee sieltä voimillaan, Nocturnea vituttaa, kun mä oon niin hyvä. Nocturnea vituttaa, Nocturne tulee puskastaa. Tryndamere jää yksin, mutta Kartus ei ystävää jätää. Nocturne käy päälleni, minä en luovuta. Käytän ultimoteni ja Nocturne saa perseeseen. Double killit mä pistän vaan. Nocturnea taas vituttaa, kun se ei osaa pelaa vaan, joten hän rakettaa. Kattokaa chattia, kun Nocturne huutaa mulle. Nocturne, mikä hätänä, kun et osaa pelata. Nocturne, oot niin vitun Nocturne. Sun statsit näyttää 7-3, vaikka ite oot ihan tykki 4. Nocturne, Nocturne, kyrpää se ottaa suuhun vaan, et se sano multa, ota vaan, ei se mua haittaa, vaikka multa otat poskeen, se tuntuu hyvältä, mutta vähän homolta. Tähän loppuu iltapäivä, lähden ryppäämään. Nocturne ei mukaantuu, koska hän on vitun homo. Moro.